Ai perkele. 30-40 metriä nousee eikä riitäkään. Ai vittu se tuonne laskee 10 metriä tuli jo ylöspäin. Tänään on ihan huono veto, ei tuu mitään, ei voi vittu. Se on vaan mentävä rämmittävä vaan eteenpäin. Ei siinä ota hitko markkinoille perkele. Eikä ota nyt maamme laulukaa tässä hetkessä nyt kyllä. Hirveen jälkeen perkelestä metsässä. Ei ota maamme laulukaa. Tällä ei vinous on, tällä jyrkkyys on perkele helvetin maa vittu. Tuolla on rinne. Tässä pitäisi kiipeä tonne ylöspäin vittu. Se ei vaan nyt näyttäisi kuvassa. Se ei näytä tässä kuva, ei näytä millekään. Se on ihan sama kuin menee joku Norjaan, niin kun on vittu ihan maisemat, niin se ei näytä, valokuvassa ei näytä millekään. Ai, siinä on vanha, kun hirvi on taittanut vasalle ja sitten syötävä tuossa vanha tämmönen on tässä näissä. Täällä on paljon hirviä. Tossa on mäki. Tossa on helvetin mua kallio. Perkele, joo niin se on vittu, joo. Ai, vittu. Puita kannin tosi äsken sisään jo 10 saatana mälliä, niin mä ajattelin, että ei ole ihmisen elämää tääkään saatana, lähden mettään. Ei ole ihmisen elämää tääkään, mä lähden mettään kävelemään. Vittu. Tosta se on vaan kiivettä ylös, ei siinä on mikä. Jotain hämäkisetti menen nenään ainakin sitten. Tää on kiva, kun saatu just vettä. Tää on varmaan kiva liukas. Helvetti, kuustos perkele. Hanskat kastuu. Tuolta se näkyy se pelto. Perkele on alhainen. Malauta. 20 metriä alempaa tuo pelto. Me tuli tuon toisen mettän takaa tuolta tulin. Emme tullut tuon pellon. Mistä savipeltoja pitkin kävelee. Siinä saa vähän mänty kurkottaa tuo perkele, kun siinä on tässä on hirveä mäki. Tässä on hirmoinen mäki. Perkele, kun osuu jalat joka paikkaan. Helvetti saatana. Pyöryttää ihan valmiiksi, on kiva elämä, joo. Mistä tästä pääsee? Mennäis tästä mukaan ylös? Ei varmasti pääse. Oi Jeesus, mä oon käden kanssa ottaa tossa kiinni, kun pitäis nousta ylös. Ei herra jumala, sen päästi ylös.